Tervetuloa Berliinin Greenhouseen ja haastattelussa on tänään Plastic Tears Helsingistä. Eli ihan alkuun, millaisilla fiiliksillä olette saapunut Berliiniin? Pieniä ongelmia on ollut nähtävästi. Joo, ihan innokkaasti tänne tultiin ja ihan hyvillä mieli ollaan vieläkin. Pieniä järjestelyongelmia tuossa oli, että paikan päällä ei ollut esimerkiksi PA, mikä on aika oleellinen juttu tässä meidän hommassa, mutta kyllä saatiin näitä meidän kiertuekumppaneiden kanssa nyt kuitenkin sitten karsittua jonkunnäköinen setti tuolla kasaa kamoja, että pystytään soittamaan ja silleen, että eikä tästä ole hyvä tuu vielä. Joo, Sleazy Revolution kiertue tosiaan starttaa tänään ja kattaa sitä Saksaa, Belgiaa ja Hollantia. Kyllä. Niin, millaisia odotuksia ja millaista kiertueelämää Plastic Tears nykyään viettää? No, tää on tämmönen aika pienimuotoinen kierto, ettei me nyt jää hirveetä 80-luvun rock'n'roll glamouria odoteta, mutta me tultiin pitämään hauskaa ja esittelemään meidän musiikkia uusille ihmisille ja toivottavasti nyt tehdään uusia tuttavuuksia ja nähdään hienoja paikkoja ja ihmisiä. Joo, bändillä on aika paljon historiaa jo takaa, että vuodesta 1992 homma pyörinyt, niin mites tää keikkaelämä on muuttunut tuossa vuosien saatossa sieltä tähän päivään? No, ehkä nyt ei ole ihan yhtä 190% sekoilua enää mukana kuin joskus ehkä on ollut, mutta tässä nyt keikat vedetään täysillä ja hyvällä meiningillä, että rock'n'rollia on loppuvasti. Joo, teet tuli viime vuonna ulos teidän kolmas levy Angels with Attitude. Joo. Ja saanut aika moistakin suitsutusta arvosteluissa, niin mitkä on omat aatokset levystä nyt, kun sitä pääsee kiertueellakin luukuttamaan? Joo, levy sai tosi hyvän vastaanoton ja oikeastaan ihan suuremmoisen vastaanoton. Nyt me ollaan jo edetty silleen eteenpäin, että tämän levyn biisejä me kyllä soitetaan tälläkin kiertueella, mutta aika paljon on jo uutta maskua, että tuossa just viime viikon perjantaina julkaistiin uusi sinkku tulevalta levyltä ja suunnataan jo oikeastaan niin kuin tulevaan, että uusi biisi tietenkin pysyy sieltä ne suosikkibiisit mukana setissä ja tälleen, mutta eteenpäin. Joo, mistä vaiheessa tämä uusi levy sitten on, että millaista musiikkia siinä tullaan kuulemaan? Siinä on aika hyvät pohjat ja äänitetty ja tosiaankin nämä tämmöinen parin biisin maistiaine julkaistiin ja siinä me pyritään taas vähän laajentaa skaalaa tuolle, että aika uskollisena tälle rock-linjalle pysytään, mitä on meillä periaatteessa alusta asti ollut, mutta meillä on aina ollut pyrkimyksenä se, että kirjoitetaan hyviä biisejä, semmoisia biisejä, mitkä on erilaisia keskenään ja ettei noudata mitään ihan tiettyä semmoista geneeristä skaalaa sille, että tehdään mikä tuntuu hyvältä ja melodiat on aina meillä läsnä paljon, että tällä linjalla mennään. Jees, ja nyt kun teillä kuitenkin on hypeä nyt sitten olemassa, niin millainen fiilis itsellä on, että voisiko nyt sitten lähteä vähän isomminkin? No, onhan kaikki mahdollista, mutta kyllähän se on nähty, ettei tässä mitään kannata odottaa, kun kaikki menee vituiksi kuitenkin. No ei vaan, että kyllähän me tässä, emme ole Bon Jovi, emme haluta, tai ei meidän tarkoitus ole nyt välttämättä se, että me ollaan jenkkilista ykkösiä. Pääpointti on se, että me tehdään sitä musiikkia, mistä me itse tykätään ja toivotaan, että joku muukin tykkää siitä. Ja jos se tuottaa jotain hedelmää, niin totta kai se on tervetullut. Joo, teidän kohdalla tosiaan usein mainitaan nämä vastoinkäymiset, kun puhutaan Plastic Tearsista. Että jos jätetään tämä bändin hajoaminen kesken keikan silloin Ysärillä pois laskuista, niin mitä muuta isoa draamaa siellä on sitten ollut, että mistä tällainen leima on vähän niin kuin jäänyt päälle? No kaipa Jussi on se suurin leima, mikä ilmeisesti, no ehkä se on nyt vähän unohtunut kuitenkin silleen, että se on se ykkösasia aina, mitä otetaan esiin. Ja se on mun mielestä ihan hyvä juttu, se ehkä tavallaan oli hauskaa se oma aikansa, mutta vähän vanhaksi mennyt jo se läppä silleen, että onhan tuossa sattunut kaikennäköistä hölmöä ja vähemmän hölmöä ja siitä välistä, mutta ehkä me jätetään nyt pois tästä kuitenkin. Okei, eli bändi on kuitenkin 27 vuoden kypsässä iässä, niin kyllä. Ensinnäkin mikä on niin kuin saanut jatkamaan näin pitkään ja sitten taas, että mitä toi rock nykyään sitten merkitsee?
No, kyllä kai me ollaan jatkettu lähinnä sen takia, että tämä on se, mitä me ollaan haluttu tehdä. Ja ollaan tunnettu, että meillä on jotain annettavaa ihmisille ja yleisölle ja itsellemme. Ja kyllähän tämä rock on aika pitkälti muutakin kuin pelkkää musiikkia, että aika elämäntapa, että kyllähän meillä pyörii niin kuin aika paljon tommosen bändin ympärillä silleen, että koska me viihdytään tässä, niin mikä tätä nyt opettamaan sitten, vaikka vähän kypsempiä ollaankin jo. Joo, onko tämän rockin merkitys elämässä, niin onko se sitten muuttunut tuossa vuosien saatossa? No, todennäköisesti jollain tavalla. Tietenkin tässä asiat vähän muuttuu ajan myötä, niin kuin niiden pitääkin. Mutta kyllä se niin kuin sama se liekki ja loimu tuolla palaa kuitenkin. Että ehkä vähän monimuotoisempaa sitten kuin joskus aikoinaan. Joo, myöskin nämä muotivirtaukset musiikissa muuttuu koko ajan. Että miten itse näette niin kuin rockin tilanteet tällä hetkellä? No, joo, eihän se mikään niiden ykkösjuttu tällä hetkellä ole välttämättä. Että on tietenkin tiettyjä isoja bändejä, on tiettyjä skeneoja vieläkin, mutta vaan se noin räpit ja tollaset, mitkä on se kovin juttu tällä hetkellä. Mutta en mä tiedä, kyllä rocki on aina ja tulee aina olemaan, että ei mun mielestä on parempi olla vastavirtaa kuin valtavirtaa. Alright. Paljon kiitoksia. Kiitoksia. Lykkyä pyttyyn tänään. Joo, kiitos paljon. Itti. Kiitos. Tulikin heitetty läppää. Kiitos tästä.